Sap. Ootte vissiin vähän ihmetellyt, että missä mä oon oikein ollut. No ei hätää, ei hätää. I'm back in business. Ja ennen kuin me aletaan ihan kunnolla selittämään, niin eikö teitäkin olla jo pikkusen kyllästyttämään tää sama vanha banner ja intro ja kaikki nää assetit, mitkä on ollut jo hyvin kauan aikaa? Eiköhän nytten vähän myöhässä 30 000 tilaajan ansiosta vaihdeta vähän tätä settiä. Että laitetaanpa uusi intro pyörimään. Ja näin, nyt ollaan täällä uudella aikakaudella. No ei nyt oikeasti, mutta ainakin näyttää vähän erilaiselta vaihtanut virkistään. Elikkä, missä mä olen oikein ollut? Miksi musta ei ole kuulunut mitään? Miksi näitä videoita on tullut niin kauhean vähän viime aikoina? Kaikkein isoin syy sille, että miksi mä en ole tänne tehnyt mitään, on varmaan se, että mulla oli motivaatio hukassa hyvin kauan. Mulla vaan oli niin kuin kaikki muu elämässä paljon tärkeämpää, ja no on kyllä edelleenkin tässäkin pisteessä paljon tärkeämpää kuin tää YouTube, jota mä edelleenkin pidän itselleni vaan ja ainoastaan harrastuksena. Että tää ei oo mulle mikään ammatti tai tälleen, mä teen näitä videoita silloin kun mun tekee mieli ja näin poispäin. Mutta nytten tässä keväällä etenkin, niin melkein kaikki mun niin kuin, no, vapaa-aika ja kaikki muukin aika ylipäänsä, niin se on mennyt sarjakuvan piirtämiseen. Niille, jotka tosiaan eivät tästä jostain syystä ole tietoisia, niin mähän opiskelen sarjakuvapiirtäjäksi. Ja mulla on 2 omaa sarjakuvaprojektia, joita mä tällä hetkellä piirtelen ja edistän ja koitan saada niitä niin kuin seisomaan omilla jaloillaan tavallaan, jotka on tosiaan pöllö juttu ja kylmä kaipuu. Ja nytten on tosiaan tulossa tämä Tampere Kupli-tapahtuma nytten tässä tämän kuun 21.–2. päivä tuolla Tampere-talolla, niin olen sinne menossa ihan vaan yleisesti käppäilemään ja myymään omia tuotteita, sarjakuvia ja printtejä ynnä muuta. Niin olen nytten tätä mun seuraavaa sarjakuvajulkaisua niin nytten tehnyt tässä todella paljon, käytännössä niin kuin joka päivä monta tuntia piti tehdä, että mä sain sen deadlineen mennessä valmiiksi. Ja se on nytten lähetetty painofirmalle ja paketti tulee ajoissa, että mä saan sitten nämä sinet käsiin ja voin myydä niitä tuolla Tampereen Kupliin tapahtumassa. Se ei valitettavasti ole Kylmän kaipuun toinen osa, se on vielä kesken tässä vaiheessa, mutta Pöllö juttu ykkösestä tulee uudempi versio, jossa on myös uutta materiaalia vanhojen strippien remasterointien lisäksi. Aina pitää remasteroida, kun tämä minun ensimmäinen pöllöjuttu pienlehti oli tehty ihan itse käsin. Kasari, joka oli tehty taidekoulun tulostimella, niin se laatu ei ollut kovin hyvä ja se oli käytännössä tehty muutamassa viikossa vaan alusta loppuun. Mutta nytten se on vähän sen paremman näköinen ja oikeasti kunnon painofirmassa painatettu ja näin poispäin, niin sitä sitten olen tuolla myymässä plus printtejä mun taiteesta ja katsotaan, josko ehdin vähän jotain muutakin, jotain pinssejä tai jotain muuta tällaista tarroja vastaavaa pientä lisäsysteemiä tehdä siihen. Ja Kylmän kaipuun toinen osa ilmestyy sitten joskus myöhemmin. Ja koska YouTube-videoiden tekeminen vie niin vitusti aikaa, niin mä en ole jaksanut yhtään kiinnittää niin kuin huomiota, jaksamista tai mitään tähän niin kuin YouTube-hommaan, kun mä oon voinut käyttää sen sarjakuvan tekemiseen ja ylipäänsä piirtämiseen, joka on tosiaan mulla itselläni se kaikkein tärkein juttu, mitä mä tykkään ja haluan tehdä. Ja sen lisäksi tosiaan mulla on nytten huomattavasti enemmän sosiaalista elämää kuin mitä mulla oli esimerkiksi 2 vuotta takaperin, milloin mä pystyin tekemään YouTubeen niin kuin 2 videota viikossa. Nytten se ei oikein enää onnistu, koska mulla on paljon muutakin tekemistä. Mutta nytten mä olen tosiaan ehtinyt saada Tampere Kupli-tapahtuman kaikki setit valmiiksi, ja ehdin ja jaksan taas YouTubeenkin vähän panostaa. Ja ihan ensitöikseni meinaan laittaa tänne Banjo-Kazooie läpipeluun ja Shantae and the Pirate's Curse läpipeluun osat loppuun semmoisella videoviikossa tahdilla, ja katsoa sen jälkeen, että mitä sitten tapahtuu. Seuraavaksi olisi vuorossa
sellainen vähän ikävämpi puoli monelle teistä, tai ainakin joillekin teistä. Nimittäin kaksi sarjaa, jotka minulla on, täytyy ikävä kyllä nytten tapattaa. Ja ensimmäinen näistä sarjoista on minun Slyduppi-sarjani Sale Kurikka ja kumppanit, joka on nytten jo siirtynyt tuonne toiselle kanavalle Ryökäleille jo jonkin aikaa sitten. Sinne ei ole tullut ikuisuuteen uutta videota, ja mä oon tästä Jaminkin kanssa jutellut, ja ikäväkseni sarjan faneille en ymmärrä, miten sellaisia voi olla, mutta se ei enää jatku. Se on nyt oikeasti virallisesti kaput. Se on cancelled. Ei ole minulla, eikä Jamilla, enää minkäännäköistä motivaatiota jatkaa sitä, ja eiköhän se ole niin kuin mun koko tästä kaveripiiristä mennyt jo kokonaan ohi tää Slyduppi aikakausi. Ei siinä ole mitään järkeä, eikä me haluta enää jatkaa sitä, me ei tykätä siitä touhusta. Se on aina vaan ollut tällainen riippakivi, joka me nytten heivataan helvettiin, jotenka se on nytten virallisesti loppu, kaput. Ja toinen juttu, jolle mä joudun ainakin näiltä näkymin sanomaan paussit, niin se on Skyrim-läpipeluu. Mä tiedän, että tää on ihan perseestä, sitä on tosi monet oottanut tosi kauan, ja mä lupasin, että siihen tulisi jatkoa, mutta mulla on nytten niin paljon muuttunut tämä mentaliteetti ja kaikki tässä YouTubessa, ja sitten se ei edes ollut kovin hyvin menestyvä sarja ikinä, ja siitä on jo niin kauan aikaa siitä ekasta kaudesta, että mun täytyy nyt valitettavasti sanoa, että Skyrim läpipeluun toinen kausi on ainakin näillä näkymin cancelled, eikä sitä ole tulossa vähän aikaan. Tai todennäköisesti ei koskaan. Täytyy katsoa joskus myöhemmin, jos mulla tulee taas mieli tehdä Skyrimista videoita, mutta älkää odottako sitä. Ja tietysti Overwatch on myös juttu, mikä on monien ihmisten mielen päällä, kun tätä videota katsoo tai kuuntelee. Ja mun täytyy siihen sanoa, että totta kai OVsta tulee videoita vielä, mutta ei kylläkään enää samaan tapaan kuin ennen kuin Blizzard alkaa antamaan oikeasti kunnolla uutta kontenttia. Koska joo, tuleehan siihen balance-patcheja ja kaikkea tällaista, mutta ei ole niin kuin käytännössä vuoteen tullut uutta hahmoa, tai ei ole uutta mappia tullut, tai mitään niin kuin oikeasti mielekästä, mistä tehdä sitä uutta kontenttia. No, tuli nyt toi Experimental Tab ja sinne kaikki tämä Triple Damage ynnä muu tällainen, mutta ei sekään ole sellainen, että sitä niin kuin käytännössä tekisi mieli videota tehdä tänne. Että OV-videoita tulee, kun mä niitä haluan ja jaksan tehdä. Todennäköisesti eventeistä tulen ainakin jotain tekemään, vaikka nyt en esimerkiksi tuosta Lunar New Yearista tehnyt mitään. Niin kuitenkin eventeistä todennäköisesti tulee ainakin suurimmassa osasta jonkinnäköinen katsaus. Ja sitten joskus, kun toi Overwatch 2 julkaistaan, kukaan ei vielä tiedä milloin, mutta sitten kun se joskus tulee, ja siihen tulee taas uutta kontenttia, ja tekee mieli sitä pelata, niin kyllä, siitä tulee videoita ja näin poispäin. Mutta sanotaanko näin, että minulta alkaa tulemaan enemmän OV-kontenttia, kun Blizzard antaa meille enemmän OV-kontenttia. Sanotaan näin. Ja sitten voitaisiin vielä tässä samalla, nyt kun ilmoitusvideon maussa ollaan jo, niin puhutaan vähän striimeistä. No, striimaaminen mulle itselleni ei ole ikinä ollut sellainen, että mä hirveästi tykkäisin siitä. Se on mulle itselleni todella stressaavaa ja painostavaa kuitenkin, kun kaikki menee niin kuin livenä nettiin ja siinä on kuitenkin se oma puolensa, siinä voi jutella chatin kanssa ja se fiilis on vähän erilainen, mutta mulla on niin kuin aina, jopa edellisellä kanavalla, niin se striimaaminen pikkusen silleen painostanut. Ja nyttenhän viimeisin striimi, mikä mulla tuli, tai ainakin yksi viimeisimmistä, niin se oli toi viime vuoden vappustriimi. Ja ne, ketkä oli siellä paikalla, te tiedätte mitä siellä kävi, mä otin hieman liikaa sitä rommia. Se striimi meni käytännössä kokonaan siihen, että minä humalaspäissäni rageen ihmisille ja en ymmärrä mistään mitään. Ja se oli vaan sellaista örvellystä ja se hävettää mua vieläkin ihan kauheasti ja tämän takia siitä ei ole mitään koostetta tullut. Koska se oli vaan oikeasti sitä, että minä äkäisenä humalaspäissäni huudan ja se oli hyvin kamalaa katsotaan hyhyin. Niin täytyy nytten kattoa. En lupaa mitään, saattaa nimittäin olla, että streamit on niinku meikäläisen osalta striimailtu.
en lupaa mitään. Saattaa tulla, että teen vielä vappustreimin tällekin vuodelle. Ja tai jotain muita streimejä, mutta hyvin todennäköisesti mä ennemmin säilyn tässä videoiden tekemisessä, koska... No, mulla on tapana vähän päästää semmosia sammakoita suusta, mitä mä sitten myöhemmin kadun jälkikäteen. Ja se on yksi kanssa tuossa striimaamisessa, että jos mä niinkun in the moment sanon jotakin tyhmää, mikä hävettää saman tien, niin videolla sen pystyy leikkaamaan pois. Tai ainakin laittamaan jonkun viestin siihen, että hei, sori, tää oli ihan vitun tyhmästi sanottu, en mä oikeesti tälleen tarkoittanut ja näin poispäin. Niin tota, että striimejä saattaa tulla vielä, mutta don't count on it, ei todennäköisesti tule ainakaan nytten kovin paljon. Joo, mutta tosiaan. Nyt ollaan tässä Back in the Business ainakin suurimmaksi osaksi. Ei vielä ihan joka viikko välttämättä tule videota, mutta koitan ainakin vähintään joka toinen viikko tehdä videon. Mutta mä tähtäisin siihen, että mä jaksasin ja pystyisin tekemään yhden videon viikossa. Ja nytten, että saatais se Banjo-Kazooie ja Shantae loppuun, kun kerta ne on aloitettu ja kesken jätetty. Shantaissa varsinkin mennyt ihan vitun kauan, niin tota, siihen yksi tai kaksi jaksoa enää menee, että saadaan se päätökseen, niin joo, sen mä koitan saada teille seuraavaksi sitten tässä ensi viikon puolella. Ja tosta mun Tampere-kuplireissusta on tulossa lähempänä sitten tarkempaa infoa, että mihin aikoihin mä siellä olen ja mitä kaikkea mulla tarkalleen on siellä myynnissä, että stay tuned. Ja jos teitä kiinnostaa nytten tsekkailla vähän näitä minun sarjakuvajuttujakin enemmän, niin Twitterissä ja Instagramissa @kuuttikomiks, sieltä löytyy mun arttihommeleita. Mutta hei, ei mitään, kiitti kun jaksoitte katsoa tai kuunnella tänne asti, toivottavasti tykkäätte uusista intro-systeemeistä ja bannerista ja kuvasta ja tälleen, ja ei mitään, koitan olla nyt tän aktiivisempi ja kertoa teille vähän tarkemmin näistä jutuista, enkä vaan olla itekseni täällä hiljaa ja piirellä sarjakuvia ja ignorata vaan kaikkia kommentteja. Okei, palataan asiaan, meikäläinen Kuutti, hei hei!